What? Mario, miksi sä nukut taas? Spaghetti. Ravioli. Mamma mia. Mario, miksi sä nukut taas? Mitä? En minä nukkunut. Minä vain... Niin. Taisin jäädä kiinni rysän päältä. No niin. Mihin meidän? Me kaksi tähteä. Mihin seuraavaksi suuntahan me? Tuo vaati 3 tähteä. Hei, mikä tää on? Prinsessa Peach. Oh! Mitä? Miksi minä pääsin tuohon ikkunaan? Minä kuvittelen. Oi, kato! Mikä tää pystyis vetää takaperin muuallekin? Ei pysty. Melkein pysty. Ai, sinne pääsi. Mennäänkö me laskemaan mäkkiä? Mennään laskemaan mäkkiä. No niin. Tuleeko minä mukaan? Meillä saa no epilehti ja kohtaus. Mikä vittu tää on? No niin, nyt me mennään. Let's go, yeah. Mä en ehtinyt kaikki saamaan. Tää ei oo mikään helppo. Nimittäin reunoja ei oo enää. En mä tiedä mitä se nyttä. Oi! Lisäri meni ohi. Saanko kaikki kolikot? En taida. Vai en mä tiedä, saanko mä? Tähti. Ai, se oli vaan tämmönen kenttä. Here we go! No niin, nyt meillä on 3 tähteä. Save and continue. Hyvä. Nyt me pääsemme 3 tähden oveen, eli tänne. Ei vitus! Sori kun mä kiroilen. Ei saa kiroilla Mario-videoissa. Niin, Minä en mennä sinne, minä pelkään vettä. Oikeesti, mä pelkään vettä. Tai siis en pelkää niinku vettä, mut vittu. Ei! Ei saa kiroilla. Yeah! Me menemme lumimaailmaan! Joo, todellakin mieluummin lumimaailma. Siis niinku... Snow mata summit, watch for slippery. Oi niin, täällä on liukasta. Siis oikeestaan musiikkikin. Ai. Mitä se kiipeää jälkeen? Katsokaa, minä teen ne temppuu. Ei tehdäkään. Täällä piti mun muistaakseni... Silta rikki. Ei hyvä. Nyt täällä on. Niin. Hei kolikko, tule tänne! Wow. Mitä kolikkoa en kyllä saa. Tää on paha. Tää on paha. Tää on paha. Huip. Tää on paha. Tässä ei yhtään reunoja. Mitä? Älä siinä tiputa minuun! Minä en halua tippua tuonne mustaan! Ui, en minä kyllä halua tiput itteekään. Tipu. Wow! Oh my god! Toi oli paha. Jahas, tähti.
Ahaa. Iso pingviini mama, mikä sinulla on häättänä? Because my baby have you seen my baby? It's the best business baby on the whole my life. This love is my big. I stop on eating an ice cream, blah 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 blah. Ei häätä, isto pingviini mama. Minä löytän sinun pingviini poikanen. Yeah. Minä mietsi hänen pingviini poikanen. Mistä ne katolla? Mitä se on täällä vai? Ette voi olla tosissanne. Onks niitä enemmän kuin yksi? Tule tänne. Tule tänne nyt! No niin. Hei! Ai, miten minulle kävi näin? No niin. Onks niitä enemmänkin? Hei, on jutella enkä lyödä. Mikä toi on? Murhahimoinen ilmapallo. Tule lähemmäks, juokse karkuun. Oi my god, lumiukot nirhaa minut. Ai. Meni läheltä. Ui, tuolla on pudotus kadotukseen. Mitä se tulee? Vittu oikeesti rupee tuntuu matsan pohjas, kun kattoo tonne vittu. Tuo oikeesti rupee tuntuu vatsapohjassa, kun kattoo tonne. Kattoo tonne. Ette puto sinne. Vittu. En mä tiedä, jostain syystä ne pelottaa mut oikeesti. En tiedä pelottaako teitä. Joo, mä en halua tonne mennä vittu. Hetkinen. Mä taisin tehdä vähän väärin. No niin, mun piti ottaa sen käteen. That's my baby! She looks nothing like me! Mitä? That's not my baby! Oh fuck, tää onkin väärä vauva! Mitä nyt? Mitä minä tehdä? Tää olikin väärä vauva, mutkin näytä päivän samalta kaikki. Kai mun on pakko sitten ottaa vaan tää tähti ja tulla uudestaan tänne. Ei enää takas sinne. Täälläkin on pingviini vauva, mitä ihmettä? Onks tää se oikee sitten? No, älä itkä, me viemme sinut. Sinä äätit luo. Vai? Tommoinen ilmainen ilmapallo ei saa meitä kiinni. Tule pingviini, me seikkailemme yhdessä. Nyt me laskemme mäkeä. Lasken pingviini kanssa mäkeä. Kuinka monessa pelissä? Me lasken takaperin. Ei hyvä. Haluan nähdä mihin mä meen. Kuinka monessa pelissä voi laskea pingviinin kanssa alamäkeä takaperin? Mitäs täällä on? Tossa on iso lumipallo. Mulla on silmät ja suu. Väh? Oh no, talk about my body expanded, my body has melted away. Sen keho on sulanut pois. Have you run it on hard cards lately? I could sure ask a new body. Brrrr, my face might freeze like this. My face like freeze like this. Okei. Okay. Ootiks tosissas? Mistä mä ton padin löydän? Meidän pitää... Ootiks tosissani? Pitääks mun mukaan mennä? Mä käyn kyllä eka kattoo. Noniin, nyt me yritämme silta. Pahat lumiukkot vartioivat sitä. Känny. Wow. No ei tää niin vaikeeta olekaan.
tää pingviinin kanssa meidän noin korkeen. Oh, my ass! No niin, nyt saadaan. Tää on pakko olla oikee pingviini. Tuo noin pitkän matkan tuli, tää on pakko olla. No niin, mä löysin oikeen. No niin. Nyt istutaan pingviinien kanssa jääkylmässä vedessä kylvyssä. Gangnam Style. Ainakin melkein. No niin. Yeah. Siinä oli talvikenttä. No niin. Molemmat tähdet saatu. Niin, jaha. Tulin uudestaan tänne, jotenkaan aika kisata pingviinin kanssa. Hi Mario buddy, how's it going? Step right up. You look like a fast running kind of guy. I know speed when I see it. Yes sir, I'm the world champion runner, you know. What do you say? How about the race? Ready? Kyllä, kyllä vaan. No niin, lähdetään. Hei, miksi sai aloittaa? Sä sai varas lähdön. Hui! Oh-oh. Tää kun voittaa, niin saa taas yhden tähden. Ui jumalta, se tulee kovaa! Jumalanta, se tulee kovaa! Hui! Saakin mennä aika vauhdilla. Nyt se tulee vauhdilla sieltä. Jumalista, se menee lujaa. Wow, wow, wow. Bää. Mäkin haluan laskea mahaltani. Noniin, pingviini, nyt lähetään. Jos mä menisin nopeampaa tälleen mahaltani. Hei, miksi sä perseelle on jotain? Voi vittu, kun se tulee lujaa. Oi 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 oi. Ui jumalauta. Lentää kuin ohjus. Loppu. Tulee. Mä menen jää. Voi. Törrä seinään. Ui vittu. Mihin se on menossa? Hei, mun nyt palkinnon. Noni. Varja kattoo ihan muualle. Okei, mä rekoon. I'm believable. I knew that you are the coolest. Yes, I'm coolest. Jee, anna se tähti. Oh yeah. Oh, niin vähän. Jee. Yeah.